Morjesta rakkaat kanavani seuraajat ja tervetuloa Lihanuijan DVD- ja Blu-ray-videopäivityksen pariin jälleen kerran. Käydään läpi tänään elokuvia, mitä on tullut hankittua tässä noin 2-3 kuukauden aikana. Semmoisia elokuvia, mitä ei ole tullut hankittua tuo meidän reissuilla, vaan nämä on lähinnä tullut hankittua täältä lähikirpputoroilta sekä huuto.netin kautta. Pinkka on ihan kohtuullinen. Jälleen kerran Blu-rayt ovat marginaalissa. Mukanaan yksi Blu-ray itse asiassa vain. Mutta ihan mielenkiintoista settiä luvassa, joten tervetuloa mukaan. Ensimmäisenä täältä otetaan, joka minua oikeastaan vähän huvittaakin. Mä oon jollain videolla aiemmin sanonut, että mä en hirveästi Eddie Murphystä pidä, mutta täytyy sanoa, että nyt kun hänen elokuvia tässä tullut katsottua, Vaihtokaupat muun muassa ja toi Brooklynin vampyyri, joka nyt ei edusta läheskään sitä Murphyn parasta osastoa, mutta mä tuossa muutama video takaperin sitten näytin sen Beverly Hills 91. No ja joskus viime vuoden puolella löytyi toi 48 Hours, niin rouva löysi minulle toiset 48 tuntia Paramountin Suomi DVD-versiona ja tämähän tuli katseltuakin tuossa rouvan kanssa, samaten kuin se eka osa. Ja ihan mukin menevä toimintakomedia, Buddy Cop Moviehan tämä on. Edelleen Nick Nolten ja Eddie Murphyn kemia toimii tässä oikein mainiosti. Ja muutenkin ihan oiva julkaisu, paitsi kuvasuhteensa takia. Tämähän on Letterbox-versio, joten kuvaruudun joka puolella on mustat raamit siellä, joten sen puolesta vähän heikohko toki. Vaikka takakansi väittääkin, itse asiassa ei väitäkään, mä muistin, että lukee anamorfinen laajakuva, mutta ei väitä. Mutta elokuvahan on varsin mainio, ei toki kuitenkaan niin hyvä kuin sarjan eka osa. Ja lisää Eddie Murphyä, sillä nyt löytyi sitten tämä jatko-osa Beverly Hills Kytälle. Eli Kyttä 2, ja tämähän on vuodelta 1987, ja tämä itse asiassa tämä oli tämä toiset 48 tuntia vuodelta 1988. Mutta siis jatko-osa Beverly Hills Kyttä 2-elokuvalle, ja tässä edelleen tuo sama kaksikko, Eddie Murphy ja sitten toi Judge Reinhold pääosissa, ja tämähän on Tony Scottin ohjaama. Jerry Bruckheimer on tuottajan pallilla ollut sitten tässä. Ja tämähän on myös Paramountin Suomi DVD-julkaisu. En nyt tarkkaan muista, mitä tuo ensimmäinen näyttävän elokuva kustansi, koska rouva se minulle löysi. Mutta tämä oli 1 euron paikallisella kirpputorilla oikein hyväkuntoisena, mutta ihan hintaansa väärti. Ja en ole kyllä nähnyt, mä oon nähnyt itse asiassa Pörhiskytistä ainoastaan sen kolmannen osan, ja siitäkin on kyllä melkoinen tovi. Puhutaan jälleen kerran VHS-aikakaudesta, se on joskus tullut nauhoitettua sieltä kultaiselta ja rakkaana muistossa olevalta Filmnet-kanavalta. No sitten Finkinon julkaisu Jerzy Belliini ja Palkkion metsästäjä. Michael Dudikoff pääosassa, tuttu tuosta Amerikan Ninja-elokuvasta. Ja ohjaus on George Erzbrammer. Mullahan on se toinenkin tätä Finkinon julkaisua, Michael Dudikoffin elokuva. Mikähän se nyt on nimeltään? En nyt kyllä yhtään muista, mutta mä liitän kuvan tähän kohtaan kyseisestä elokuvasta. Mutta tämähän on siis 90-luvun 96 vuodelta tarkalleen ottaen. Ja ihan Suomen julkaisu, kuten kerroin. Tämä oli Huutonetistä tuli hankittua tämä ostos 4:3 kuvasuhteella. Ja varmaankin hyvin semmoista straight to video actionia luvassa tässäkin on vielä katsomatta. Ja eilen tuli postissa PM Entertainment-elokuva Richard Pepinin ohjaama ja Jack Scullion tähdittämä T-Force, Created to Obey. Luvassa ilmeisesti jonkinlaista cyborg-kyborg-toimintaa ja PM-laadulla tietenkin. Ja tämä on Ripley-sarjan julkaisu
kuvasuhteella 4:3. Ja jälleen kerran tuttuun tapaan näissä julkaisuissa ei sitä valmistusvuotta valitettavasti ole mainittu, joten sitä en osaa kertoa, mutta odotukset ovat erittäin korkealla tätäkin elokuvaa kohtaan. Sitten Huutonetti löytö. Tämä elokuva lähti oikeasti ihan mukaansa sen takia, että kansi näytti siltä, että en ole sitä koskaan nähnyt. Ja itse asiassa poikkeuksellisesti katsoin YouTubesta elokuvan traileria ja olin sillä, että mitä hitsi. Tämä on pakko hoitaa kokoelman mukaan. Tässä on William Cat pääosassa ilmeisesti ja ohjaajasta ei ole hajuakaan, mutta tämmöinen kuin White Coast. Ja tämä julkaisija on tämmöinen kuin Five Star Collection. Ja tämä layoutti kyllä hyvinkin samanhenkinen kuin esimerkiksi Union julkaisuissa tämä takakansi. Eli siellä on Nordic, yhteispohjoismaalainen julkaisu kyseessä 4:3 full screenina. Mutta ilmeisesti siis elokuvassa on tarinana semmoinen, että Vietnamin sodasta on Vietnamiin jäänyt amerikkalainen sotilas ja hän on jäänyt sinne vähän niin kuin hengaamaan keskenään ja yrittää selvitä siellä sitten viidakossa ilman minkäänlaisia niin kuin apuvälineitä ja näin edelleen. Ja sitten hänestä tulee tieto, että kas kummaa, että se pitää lähteä sieltä pelastamaan ja jotain tämmöistä perseilyä tässä luvassa. Mutta siis traileri vaikutti kyllä niin heikolta ja huonolta, että tämä oli pakko hoitaa. Ja tosiaan huuto.netistä ostettu elokuva. Lisää rouvan hankkimia elokuvia minulle. Tämä itse asiassa oli löytynyt tuolta viiden tähden leffadivarista tai viiden tähden elokuvadivarista. Terveisiä vaan sinne. Loistava liike. Union Entertainmentin julkaisu Final Mission. Ja tässä on Gorbin Bernsen, Richard Bradford, Elizabeth Grayson ja Anthony Dean Fields. Rouva laittoi tästä kuvan mulle, kun hän oli siellä liikkeessä ja mä tsekkasin trailerin. Niin ilmeisesti tämä on tämmöinen joku virtuaali hävittäjäelokuva. Siis virtuaalitodellisuuteen perustuva hävittäjäelokuva 90-luvun puolen välin tienoilta. Siis kansikuvahan on todella tylsä, ei niin kuin ikinä kiinnostaisi kyllä pelkästään kannen takia nähdä, mutta jälleen kerran traileri oli se, mikä oli sitten, sanoin, lähetin rouvalle vaan vastauksen, että ota ehdottomasti haltuun. Ja lisäksi tietysti se, että koska kerään Union Entertainmentin levyjä, niin tämä oli vallan mainio lisä sinne kokoelmaan. Ja 4:3 kuvahan tässäkin tietysti on. No sitten vähän tämmöistä mainstreamimpää osastoa tähän väliin, sillä kaikkihan on siis tietenkin Star Warsit tietää ja varmasti kaikki munkin kanavan seuraajat on Star Warsinsa nähneet. Ja mullakin löytyy tosiaan hyllystä varmaan siellä Blu-ray, missä käy mun Blu-rayta lävitse, niin sieltä näkyy mun Star Wars-elokuvat. Mutta mä oon ruvennut harmittavaan tässä muutama vuosi takaperin, että mä oon hankkiutunut eroon vanhoista tämmöisistä tupla DVD-julkaisuista Star Warsia, missä on mukana se alkuperäinen teatteriversio. Eli ei se Special Edition-versio, mikä Lucas teki 96 vai 97, vaan nyt on vaan sitten metsästänyt näitä kahden levyn DVD-versioita elokuvista. Tässä nyt on siis Imperiumin vastaisku ja Jedin paluu. Ja ihan puhtaasti vaan olen halunnut hankkia nämä hyllyyni, koska näissä tosiaan on se alkuperäinen teatterielokuva tuolla kakkoslevyllä. Ja tämä nyt tosiaan löytyi tuolta viiden tähden elokuvadivarista, tämä Empire Strikes Back, eli Imperiumin vastaisku. Nämä on kumpikin ruotsikantisina versioina, mutta se nyt ei varsinaisesti minua haittaa, koska nimenomaan pääpointina tässä tosiaan on vaan tuo kakkoslevy ja sen sisältö. Kuva laadullisestihan ne alkuperäiset teatteriversiot ovat näissä todella heikkoja, mutta lähtökohtaisesti tällä hetkellä nämä on käsittääkseni ainoat versiot elokuvista, miten sä voit saada nämä niin kuin digitaalisena. On olemassa siis vanhat VHS toki, missä on ne alkuperäiset versiot, mutta nämä on digitaaliset versiot. Saas nähdä, koska tulee Blu-rayta tai 4K, vai tuleeko koskaan niistä alkuperäisistä versioista. New Hope vielä hakusessa siis. Sitten Pinkan ainut Blu-ray, joka tuli huuto.netistä.
Eli Mercenaries, tämä on Asylum-tuotantoyhtiön elokuva, ja siis tämähän on niin kuin vastakohta tuolle Expendables-elokuvasarjalle. Eli tässähän on sitten noita, kuten kannesta voi päätellä, niin noita action-daamitähtiä. Ja tässähän on mukana Bridget Nielsen, Vivica A. Fox, Kristanna Loken, Zoe Bell ja Cynthia Rothrock. En ole tätä vielä nähnyt, tämä tuli mulle postissa muistaakseni toissa päivänä, mutta tämä on tosiaan saksalainen Blu-ray-levy ja tota, kekäs tämän julkaisija mahtaa olla. Löydänkö mä sitä täältä mistään? Star Movie-julkaisu ja tosiaan Asylumin tuotantoyhtiö. Odotuksia nyt ei varsinaisesti hirveästi ole, mutta kyllähän noi daamit, ketä tässä luettelen, niin pelkästään jo heidän takiaan niin ansaitsee kyllä hyllypaikan ja varmasti tulee yllättyä tämä. Sitten tästä mä en ole ihan varma, olenko näyttänyt tätä Global-videon julkaisua, yhteispohjoismaalainen julkaisu elokuvasta Recoil. Gary Danielsia hyllyyn lisää. Aika yleinen levy helposti saatavilla ja PM Entertainment-laatua. Tää on sitten, tota, kukas tän on ohjannut? Nyt on kyllä toi fontti sen verran pientä, että mä kirjoitan sen tuohon teille ruutuun. Mutta tää tuli katsottua tuossa viikonloppuna ja tää oli kyllä juuri semmoista 90-luvun straight-to-video-toimintaa, mitä itse arvostan. Tässä oli makeita taka-ajoja ja upeita räjähdyksiä ja tuli potkua ja nyrkkiä naamalle ja erittäin, erittäin vauhdikas elokuva ja loistava toimintaelokuva 97 vuodelta ja koska PM Entertainment on laadun tae, niin tätä voin kyllä itse asiassa ihan heittämällä suositella kaikille teille, joille toi PM Entertainment ei ole varsinaisesti tuttu, niin tämä on kyllä. Tämä on vähän isomman budjetin PM-leffa kyllä, mutta tota, erittäin loistava ja toimiva toimintaelokuva, suosittelen vahvasti. Sitten Huutonettia jälleen kerran ja tämmöinen Frank Zaccarino ja Billy Dragon tähdittämä elokuva kuin Never Say Die. Ja tämä on Scanboxin Suomi-julkaisu ja tämäkin on fullscreen-kuvalla. Kuten myös itse asiassa toi Recoilkin oli. Useimmat näistä pienemmän ja halvemmista DVD:istä on fullscreen kuvalla, mutta ei se minua häiritse ainakaan. Mutta joo, tää lähti messiin siis kyllä ihan puhtaasti noiden näyttelijöiden takia. Ja kukas tän mahta on ohjannut? Tää on ohjannut Jossi Vein, kyllä, ja elokuva on vuodelta 1993. NU World on tuotantoyhtiönä tässä. Odotuksia on jonkin verran, odotan tältä oikein menevää toimintaa ja jälleen kerran semmoista suoraa videolle menevää sellaista. Erittäin jees. Hintaa en kyllä valitettavasti nyt muista. Olisiko ollut 2 €? Sitten Charles Bronsonia pamahti eilen postiluukusta pitkästä aikaa kokoelmaan lisää. Ja tämähän on tota Michael Winnerin ohjaama, eli sama kaveri, joka on ohjannut tuon Väkivallan vihollinen elokuvan, nimittäin Stone Killer, Sony Entertainmentin yhteispohjoismaalainen julkaisu tässä kyseessä. Ja tämä on elokuva on vuodelta 1973, ja tämä lukee takakannasta, tämä on Renewed 2001 vuonna. Ja tässä on ihan anamorfinen kuva. Tosiaan tämä on nyt niin tuore hankinta, että mä en tästä oikeastaan osaa sanoa mitään, mutta oletettavasti on oikeinkin pätevää 70-luvun Bronsonia jälleen kerran luvassa tälläkin elokuvalla. Näin ainakin toivon. Kommentoikaa alle, jos olen väärässä. Ja viimeisenä rouvani minulle hankkima elokuva, 5 tähden elokuvadivarista. Musta jotenkin tuntuu, että mä missasin tästä nyt jotain muutakin tuolta kokoelmasta, koska rouva muistaakseni hankki mulle 4 elokuvaa ja tässä oli vissiin vaan niistä osa. Mä en nyt enää muista, mitä kaikkea hän mulle sieltä hankki, mutta joka tapauksessa tässä on Van Damme lisää kokoelmaa, Wake of Death, 2004 vuoden Van Damme-leffa. Ja tämähän on tota
Nordisk-filmin julkaisu, ja tämä on Filipe Martinezin ohjaustyö. En ole elokuvasta oikeastaan ikinä kuullutkaan, mutta sen verran, mitä netistä selvittelen, niin ihan kehuttu Van Damme-filmatisointi tuolta vuosituhannen alusta. Ainakin varmasti paremmin kuin toi Derailed. Joo, mutta tämän hinta oli muistaakseni 1 euron siellä Viiden tähden elokuvadivarissa, joten ihan kelpo hinta kyllä varmasti tästä levystä. Mutta se oli sitten siinä se päivitys, ja minä sitten esittelen ne puuttuvat leffat, jos minä jotain tästä unohdin näyttää, niin sitten seuraavassa päivityksessä. Mutta tässä nyt oli tämmöinen muutama kuukauden satsi, mitä on tullut hankittua, niin ihan pätevästi nyt esillä. Ja mutta me palataan asian ensi kerralla jälleen toisissa merkeissä. Kiitos kun katsoit videon ja kanavatilauksen, jos tykkäsit tästä videosta. Ja toivottavasti nämä helteet tästä jatkuvat, mutta vähän on kyllä turhan tukalaa lihanujalla ainakin. Entä mitä teillä? Täällä melkein 30 huitelee mittari jopa täällä sisätiloissa, joten eipä siinä. Palataan asiaan ja stay strong, stay metal and keep watching movies as you always do. Kiitos kun katsoit videon. Palataan taas toisissa merkeissä. Se on morjesta.